Siunatkoon teitä kaikkia, kilpailijoita, puoltajia, suksen voitelijoita, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Antti Pellinen tässä tuo joukkueensa Suomen mestaruuteen. Lähdittekö hakemaan voittoa vai tuliko yllätyksenä? No mitalli alun perin, mutta tämä voitto oli kyllä tosi hyvä, että tuli. Itselläni tuo osuus oli vähän kaksijakoinen. Suksi ei oikein luistanut, mutta hyvä hiihto oli, että se riitti tänään. No kyllä alun perin oli tavoite, että mitallista lähdetään taistelemaan ja sitten itsellänikin oli tosi hyvä suksi ja hiihto onnistui tosi hyvin, niin kyllä sitten kun lähdettiin Jankkurin matkaan, niin tuli mieleen, että tässä voi vaikka kultaa tulla. Minkälainen tuo rata teidän mielestä oli? Oliko se vaikea vai menikö helposti? Hyvä ja hiihdettävä rata. Pari isoa nousua tuossa lopussa. Et niihin pitää jättää vähän paukkuja, että pystyy ne vetämään kovaa vielä. Ja tää loppu tulee sitten ihan rennosti. Mites nyt, kun tässä on niinku hopeasumman mestaruuden lisäksi myös Suomen mestaruusarvo, niin tuoako se tälle niinku vielä lisäarvoa tälle jutulle ja antaako se jonkunlaista potkua sit tulevaisuutta ajatellen? Joo, no se antaa lisäpotkuja. Kyllä se pikkasen tuo lisäarvoakin, että kovemmat kisat rupeaa tulemaan pikkuhiljaa. Kyllähän se mukavampi on pitää SM-kultaa kuin hopeasumpa-kultaa. On siinä on vaan jotain. Kiitos teille ja hyvää talven jatkoa. Mä olen Sari Jalomäki ja mä oon täällä toimitsijana Paloheinän hopeasumpa-kisoissa ja mun tehtävä on laittaa näitä nilkkaremmejä kilpailijoiden nilkkoihin ja sitten tästä eteenpäin ne menee tuohon suksen merkkaukseen. Eli me tarkastetaan kilpailijan numero ja sitten laitetaan nilkkaremmi sen mukaan, mikä sille numerolle nilkkaremminumero on annettu. On tässä aika kova homma silleen, että on aika paljon tehty tätä hommaa, mutta sitten sitä aina käydään välillä syömässä tuolla. Käydään aina välillä, sitten vuorotellaan vuoroja ja tää on ihan kivaa puuhaa. Eilen oli kiva, kun oli aurinkopaista, niin ei ollut kauhean sitten kylmä käsi, mutta nyt on vähän kylmä kyllä käsiin, kun on vähän tämmönen pilvinen päivä. Kaisaa napata voiton täällä Paloheinässä 2010 vuonna. Kan du berätta hur denna var dagen? Hur det gick det här loppen? De gick ju jättebra. Vi vet att vi hade hårt motstånd och att det var jätteskönt när sen att komma i mål som vinnare. Ja, man håller med Andrea att det känns otroligt bra nu efteråt. Att vi var nog grönt nervös före men nu känns det nog riktigt bra. Och hur har ni tränat? Vi har tränat tillsammans ganska mycket, men att jag och Anna har tränat 2 gånger i veckan också friidrott. Men att vi har haft samma tränare, Linda Söderholm, och fått träna tillsammans och haft kul. Vilken var svåraste? Kan du berätta? Hur svår? Backen eller backe eller? Backe. Det var nog den här långa som kom upp där. Som var tyngst då, men jag tyckte det gick ganska bra i alla fall. Jag fick se framför mig andra som skidor så fick jag köra. Ja, alltså jag hade ju inte allra bästa skidorna jag kom bra ut från början, men sen det här så hade jag inte riktigt 100% bra fäste så de for om mig som i backarna, men jag hade bra glid sen så jag rände kapp dem då. Hopeasummat on 13-16-vuotiaiden suurimmat kansalliset kilpailut ja niihin osallistuu vuosittain lähes 1000 nuorta hiihtäjää. Tänä vuonna kilpailut järjestettiin täällä Helsingin Paloheinässä
Ja nyt kisat on jo saatu siihen vaiheeseen, että purku on hyvässä käynnissä ja hiihtäjät on matkalla kohti kotia. Ja kisat meni hyvin. Tästä on mukava jatkaa talven viimeisiin koitoksiin.